Tällä videolla käydään läpi perinteisen sälekkaihtimen asentaminen pihlaikkunaan. Asennussarja sisältää kaihtimen, säätimet ja kiinnikkeet. Napsauta kaihtimen kiinnikkeet yläkoteloon. Kiinnitä kaihdin nauloilla puitteen sisäpuolelle. Työnnä säätövaijeri ylemmästä reiästä huoneen puolelle. Pujota nostonarut ja säätövaijeri naruohjaimen läpi. Naulaa naruohjain varovasti kiinni puitteeseen. Liitä säätötanko säätövaijeriin muoviholkin avulla. Kiinnitä tangon pidin puitteeseen metalliholkin kohdalle. Pujota narut narukellon läpi, tee solmu ja katkaise sopivaksi. Lopuksi kiinnitä narupitimet säätötangon ja narujen alapuolelle. Lopuksi kokeile kaihtimen toiminta ja kiinnitä narut narupitimiin.